Älä tuu päälle! Ei sun välttämättä tarvi, mutta sä ohjaat sillä, että et sä osu kehenkään, eiks niin? Noniin, pyörii. Jalat suoraksi. Ei onne porukkaa päin niin hirveästi. Vähän eteenpäin. Tällä saavuilla me ei oo mitään vielä. Mitäs noi tommoset sukset on, kun on molemmin puolin? Siinä on joku... Ne on tommoset kikkailusukset. Niin, on molemmin puolin. Niin, ne on nimenomaan. Mennään kun ei se pääse kyytiin. Mitä? Eikö se saa mennä kyytiin vai? Ei se saanut vetää se kyllä. Tää olisi varmaan yksin Sannilla. Tossa kohtaa tökkäs meikäläisen. Joo. Sanni! Mä tein kelkkarata. Noniin. Aha! Se vauhti oikein. Ei oo kauhean kova vauhti. Painoa tarvii enemmän. Joo. No varmaan. Pidä vaan siellä. Moita! Ei. Sä se sinne hyppyrei. Tu meinaa kyllä huutais välilevyt Hosiannaa. Sä voit nekin kuvata. Jaa, mä kuvaankin. Ai se on takaperi, hui! Hui. Oi! Kävikö? Ei mitään. Onneksi se pulkka ei ollut siinä, ettei lyönyt niskaa siihen. Ottakaa se pulkka pois sieltä. Eikö sattunut vai sattuu? Vähän sattuu. Liinu, älä mene! Hei, sä et kattonut yhtään tulees kukaan ylhäältä. Mitäs kun ois tullutkin, ois lähtenyt jalat alle? Mä katoin. Niin, pitää kattoo kun tulee poikki. Joo. Älä mene. Moro! Mennään, Sanni! Mä menen nyt. Nyt yksin. Ilman. Noniin. Ota miten minun. Minä otan omat laulissa. Noniin. Heippa! Miten Elis morjestaa? Moro! Pysy pystyssä, ettei se tökkää tuolla. Miten Elis morjestaa? Täh? Siksi ettei se tökkää. Ei. Niin. Siitä vaan ja pidä kiinni, niin ei se kaadu. Vähän vartalolla ohjaa. Poikaa vaan naurattaa. Kauhea pöly tulee mukana näistä jalalla. Anna pois eestä nyt. Pysykää radalla. Pysykää radalla. Joo. Voit olla perin! Kato, oi. Täytyykö soittaa ambulanssi? Jalat ilmaa vaan. No niin, jalat ilmaan! No jalat ilmaan vaan!